kiva olla pitkästä aikaa ensinnäkin radioaloilla ja toinen juttu on tietysti se, että mä tunsin olevani 18-vuotias tänään, kun mä tuolla käppäilin kaupungilla. Mutta aika kilttejä nämä nykyiset abiturientit kyllä on. Mistähän se johtuu? Oliko toi meininki kilttiä vai olivatko Suvi iskulauseet kilttejä vai? Sekä että. Ensinnäkin mä voisin sanoa, mitä muutamia iskulauseita mä näin. Siellä jossakin koulussa abit lomauttavat itse itsensä, mikä nyt on aika tyypillinen lause nykyään. Rellussa eli täällä Tampereen Lyseossa, tuossa keskustassa, pannaan parasta kolmosta, eli näitä perinteisiä vesittyneitä lauseita. Ja sitten täyskypsiä broilereita paistetaan jossain koulussa. Ja sitten myöskin Rellussa oli tämmöinen, että miehille, jotka eksyvät omillakin poluillaan. Ja sitten jossain koulussa oli luontaisesti kasvatettuja koululaisia, että nämä on aika tietoisia kyllä. No sä heti sait 3 abia seuraas, poikia tietysti. Ketäs täällä on meillä studiossa mukana? Otetaan sieltä. Esitelkää itse. Joo, mä oon Ville Komonen. Ja mikä koulu? Tampereen Lyseon lukio, Rellu. Hurraa, hurraa, ja sieltä? Jarkko Niemi ja Tampereen Lyseon lukio kanssa. Ääni on pojalla mennyt. No varmasti, ja siinä? Jouni Korhonen ja sama paikka. No Suvi sanoi, että oli vähän löysää ja köyhää toi meno ja meininki. Miksi näin? No varmaan tietenkin pieni pakkanen kangistaa aina, mutta pailaamalla saisi tietenkin itsensä lämpimäksi ja... Pakkanen kangistaa, mutta pakkanen panee myös. Kyllä totta. Mutta sanotaan nyt, että hirveän kova sensuuri on opettajilla ollut tämmöiseen lauluihin ja kaikkeen mitä tulee, eli opettajat vaatii, että näytetään jokainen materiaali ennen kuin ne pistetään levitykseen. Ihan totta. Joo, tää oli mulle erittäin suuri hämmästys. Mekin järkytyttiin, ei ollut ollut sisällä siinä hommassa ollenkaan ennen tätä. Että nyt... Toihan on kornia. Joo. Demokratiaa. En tiedä, johtuuko se teidän koulun kohdalla siitä, että teillä on jonkinlainen tämmöinen hyvän koulun maine. Sori vaan kaikki muut koulut. Mutta näin mulle ainakin kerrottiin, että teillä on semmoinen erittäin tiukka. Siellä oli poistettu jopa joitakin lauluja ihan suoraan. Vain niin, suoralta kyllä. kädeltä. No mitäs mieltä sä oot? No kyllä, tää on selvästi havaittavissa tää opettajien sensuuri, että meillä on tosiaan tämmönen niinku hyvän koulun maine. Poistettiinko teiltä jotain? No... Niin mitäs lauluja teillä muuten oli? Meiltä poistettiin jo yksi laulu. Kyllä myönnetään, että se oli tosi härski, mutta Poistettiin se itse. Mistä se kertoo? Ja sitten tulee semmoinen itsesensuuri tulee siihen tietyllä tavalla, koska nyt rupeaa kunnioittamaan kuitenkin niitä opettajia. Kuinka tuleekin semmoinen, että joo, että nyt ei on semmoiset fiilikset, että joo, että koko kouluajan, että että sä oot ihan idiootti. Mutta nyt sitten loppuu niitä rupeaa, että ne on niinku saanut tämän homman aikaiseksi. Puhutaan iltapäivän aikana vielä lisää. Suvi on ottanut tuonne myös nauhalle tunnelmia tuolta Hämeenkadun varrelta, mutta otetaan vielä sellainen yleinen aihe, että minkälaiset muistot koulusta? Tämä on tietysti kysymys, mitä aina Hei, kysytään. saanko mä kysyä ensin, minkä takia te menitte aikanaan lukioon? Joo. No sen jälkeen, lukion jälkeen on parempi jatkaa ihan oikeastaan mihin vaan. Että voi mennä ammattikouluun tai sitten johonkin korkean asteen. Mutta oliko se selvä valinta teille siis? No kyllä mulla oli ainakin sillä tavalla, että oli ammattikoulu ja lukion välillä piti valita ja onneksi sitten menin lukioon. Kavereiden mukana aika paljon, että se oli kun kaikki muukin niin kuin meni, niin ei sitä oikein uskaltanut muun kohdalla, itteni kohdalla, kun mä en uskaltanut oikein niin kuin mitään muuta sitten tehdä, kun kaikki muut meni, niin mä ajattelin, että kai sinne on mentävä. Et vanhempien taholta ei tullut mitään painostusta? No mitä siitä ahneruksesta jäi käteen, muuta kuin nyt sitten kova urakka ja niin, toivottavasti... Oletko te oppinut jotain? No, sanotaan, että lukioon, mä ensinnäkin tähän edelliseen kysymykseen, niin mulla oli myös se, että lukiohan antaa 3 vuotta aikaa asua kotona ilmaisiksi useimmilla. Hyvä pointti. Ja Erittäin sitten semmoinen, että se antaa 3 vuotta aikaa funtsia tulevaisuutta, koska lukioon menossa ei sulje mitään ovia pois. Ammattikouluun kun meet, niin ehkä tietyt ovet jää kiinni koko ajan sun elämässä, sä et pääse mihinkään sitten jatkaan Hyvä sieltä. pointti. Mitä se opettaa? Se opettaa sen, että... niin. Elikkä... ei kannata jättää elämässään niinku käyttämättä mahdollisuuksia, mihin sulla on potentiaalisesti mahdollisuus menestyä lukiossa ja jatkaa elämää. Ei jää, tulee koettua tosi paljon. Tää on vaikea asia, mutta okei. Tulee kokea paljon, siis niin, mahdollisuudet kasvaa. Sä? No, joo, ei mulla tuohon mitään lisättävää, että yleissivistystä niin kuin saa, jos ei mitään muuta, että kun siellä mukana on. Ja Se on arvokas asia. Johan siellä mahtavat ruuat ja
Ja mitä tyttöjä. muuta. Niin. Niin, Suvi. 3 napin keskellä siinä. Nyt pistetään hei tytöt ja pojat musiikki soimaan ja jatketaan juttua. Meillä on tunnuksella lähinnä tää Suomen kasvava työttömyys ja... No mitä te huudatte sen puitteissa? No sen näkee, kun täytyy improvisoida oikein. Todella. Ette sä ole suunnitellut mitään? Ei mitään niin hirveän erityistä. Oot sä huutosakin johtaja? Sulla on ainakin karkkeja, heittelettekö te lapsille kadulla? Joo, totta kai. Saanko mä sanoa kommenttini? No saat. Mihin tää menee? Radio 100 plus. Radio 100 plus on. No mä toivotan kaikille kuuntelijoille oikein miellyttävää tällaista penkkaripäivää. Mitäs muuta mä kertoisin? On tosi mahtava, päätä särkee, henki haisee. Ei voi olla parempaa. Nyt mun pitäisi niinku kirjoittaa aina lavalle, en mä tiedä. Onko mä tuolla renkaten alla vai missä mä oon kohta, mutta... Minkälaisia terveisiä sä lähettäisit opettajille? Opettajille. Opettajat on mukavia, mä tykkään opettajista, mutta nyt mä valehtelin. Opettajat, ei muuta kaikkea hyvää niille, joo. Kenelle terveisiä? Erkkinen ilman muuta, se on meidän luokan valvoja. Sipperules. Nämä huudot tulivat suoraan kuorma-auton lavalta. Huutakaa jotain, joku tunnuslause, mikä... Äästäkää! Äästäkää hyvä kaikki! Otin puolalaisia hyviä karkkeja. Oikein! Teren imiää. Hetkinen. Miltäs tommonen homma kuulostaa noin? Sä oot käynyt nyt tavallisen lukion. Olisiko kiva, kun olisi jo vähän niinku ammatti takana? No toi on mun mielestä toi on tosi siisti homma. Mulla monta kertaa on käynyt mielestä... Nyt on niitä likaisiakin töitä. On, totta. Mutta mä en pelkää likaisia töitä, ei todellakaan. Että just harmittaa toisaalta se, että jää vähemmälle tämmönen käsillä tekeminen ja kaikki tämmönen. No. Ja sitten, ja varmasti olisin ehkä valinnutkin, jos olisin tiennyt niin. Tästä, tämähän on nyt uusi, että niin. Nythän vasta on mahdollisuus. Elikkä toi on tosi mahtava juttu ja mä sanon, että siinä on monelle tosi mieletön sauma jatkaa. Ja näin me kiitetään lehtori Pirjo. Olisiko teillä mahdollisuus, kun elämä on edessä ja tukka takana, niin lähtee ulkomaille? No on ja varmaan kaikki ottaa sen tosi konkreettisena vaihtoehtoisena, koska Suomessa, niin kuin kaikki tietää, tämä loppuun puhuttu ja jyystetty lama, niin ulkomaat tulee olemaan tosi varteenotettava vaihtoehto. Mihin maan menisit? Mihin vaan, ihan mihin vaan. Mitäs kielitaito? No se löytyy kyllä. Joo, totta kai lukiolaisillahan nyt on aina. Hyvä, tuommoista uskoa pitää olla. Me ollaan kielitaitoamme aina aliarvioilla. Jos mä henkilökohtaisesti saan sanoa, niin mulla on tarkoituksena on lähteä nyt opiskelemaan merenkulkualaa ja sitten sen takia just, että mä en ole kiinni tässä Suomen työttömyydessä, että mä voin hakea töitä siis minkä maan lipun alta vaan. Joo. Tätä kautta. Lähtisitkö sä tuonne Etelä-Afrikkaan? Varmasti ja itse asiassa mahdollisesti on lähdössäkin Afrikkaan tässä isäni kanssa. Ihan totta. Joo, Namibiaan. Isäni on siellä tällä hetkellä ja kouluttaa lastentarhanopettajia Namibiassa. Mikä Joo. hän on itse